Joo, eli videopostauksen paikka tähän väliin. Mä olen hiukan näitä päiviä tässä viettämässä. Täällä on hienoa porukkaa tosiaan, täällä on ihan loistavaa porukkaa tosiaan paikalla. Ja en mä tiedä huomaako tästä kyllä mitä, että mä olisin jotain ottanut, mutta joka tapauksessa otettu on ja ihan reilulla kädellä noin, että Ninnan Nunna ja Virman Piikki. Mutta hyvin soi musiikkia, hieno on täällä tosiaan meininkiä. Joo, ei tästä sen enempiä, että... Joo, että hyviä pääsiäispyhiä vaan kaikille. Siinä oli tosiaan hiukan materiaalia eilisestä. Joo, siis noin kaikki henkilöt niin haluavat pysyä tuntemattomina, että te niitä kuitenkaan tunne. Joo, no tosiaan aamulla oli ihan... Siis ihan hirveä darra. Joo, oli niin kuin aika hehkeä olo, mutta kyllä se siitä taas sitten, että sitä se lähtemillä se on tullutkin perkele, no joo. En sitä tällä kertaa ottanut tasottavia. Mut juu, tässä tää päivä on mennyt, mä pääasiassa pelasin Dungeon Siege 2 pitkästä aikaa ja totesin, että aika haastava peli olevinaan, että täytyy joskus varmaan pistää siitä joku posto, että mä pelaan hiukan sitä, niin näytän sitten sen pelaamisen mallia. Joo. Ja nyt mä en oo niinku, sit mitään nyt tästä päivästä. Salkkareiden Seppo potkas tyhjää. Siis niinku, mä oon kattonut Salkkareiden nyt sit puoleen vuoteen. Ja niinku, et sit yhtäkkiä niinku tolleen käy, et niinku, et yhtäkkiä, et niin, et sit mä valuin Facebookissa, et et Seppo kuolee tänään, niin pakko oli ihan mennä erikseen avaamaan se telkkari ja katsoa se kohta. Hirveen hienosti toteutettu yllättävää kyllä Salkkareiksi. Että kyllä niin oli aika karu jakso. Mut juu, semmoista se on tää. Semmoista se on. Arvokas tapa lähteä. Sillä niinku, just sillä tavalla kuin itse haluaa. Se on ihan, se on loistavaa. Joo, ei tässä sen kummempaa. Pitkä perjantai, piti lähteä katsomaan Arneten kanssa, mutta ei nyt sitten lähdetty. Kattoisit josko huomenna jotain muuta meininkiä sitten. Joo, no mutta, semmoista tällä kertaa. Morjes. Ja sitten vielä lisää, tai lisää update eilisen. Ei se Seppo mihinkään oikeesti kuolle, ne vaan myöhästyi aprillipäivästä viikolla. No joo, ei sen kummempia tosiaan. Morjes.